Oskari Mets, kerro ihan alkuun sellainen suppea historia. Ei nyt tarvitse koko elämäntarinaa kertoa, mutta mikä oot miehies, minkälainen tausta on, mistä oot lähtöisin? Vaikean kysymyksen sanoit heti. Kajaanista, Sotkamosta alun perin. Sitten muutettiin etelään. Kamppailutausta alkoi 4-vuotiaan, 5-vuotiaan. Äiti vei karateen mukaan. Sitä on sitten koko ajan jotain tehnyt. Karateen mä aika monta vuotta harrastin ja sitten mä muutettiin Hollantiin 2008. Ja siellä mä aloitin sitten potkunyrkkeilyä, jota mä 7 vuotta harrastin. Sitten kun muutettiin takaisin Suomeen, tai mä muutin takaisin Suomeen, niin päinvyys nyrkkeily. Siinä on semmoinen nopea historia, olennaiset. No se tuli hyvin. Mikä sut sai aikoinaan sitten vaihtamaan sen potkunyrkkeilyn ihan vaan nyrkkeily? Mä lopetin kaiken, kun mä muutin Suomeen. Et sit mä päädyin järkkärihommiin ja mä tein niitä joku muutaman kuukauden. Sit mä 2016 helmikuussa varmaan sitten tulin tänne ringsidelle siihen Aminin tervetulotunnille, mikä olikaan se ilmainen tunti, ja sitten sieltä sit päädyin. Mä olin harkinnut vapauttelu, kun muutin tänne, mutta sitten mä en ollut kuitenkaan päätynyt. Sitten mä törmäsin kaverin kautta yhteen tyyppiin, joka kertoi ringsidestä. Sanoin, että siellä on Pekka, mä heitin ja edistää, että tuli tyymässä. Niin sitten mä lähdin kokeilemaan. Se lähti sitten luistaa nopeasti. Oletko nyt pysynyt ihan täysin sitten nyrkkeilyn parissa vai tuleeko sitten ihan omaksi huviksi välillä vähän potkittua? Aika harvoin potki. Joskus ei viime vaan toissa aillammin messuilla, niin siellä mä demonstroin potkunyrkkeilyä noiden ringsidein tyyppien kanssa. Mutta en mä muuten ole. No mitä sä näet tälleen, mitkä on ne suurimmat erot? Totta kai suurimmat erot on se, että nyrkkeilys ei saa potkia, mutta minkälaisia taktisia eroja noissa kahdessa lajissa on? No taktisista eroista vaan sen verran, että potkunyrkkeilys on 3 erää. Se on piste. Joskus on 5 erää titteliottelussa. Ne on nyt vähän muuttunut ne säännöt, mutta nykyään se on 3x3 tai 5x3. Ja sen verran pitää supistaa, että aika hyvällä teho saa vetää koko ajan. Se tuli sitten mukaan nyrkkeilynkin puolelle, mutta mä oon nyt vähän rauhoittunut Temmon kanssa. Niin sulla on nyt 6 ammattilaisottelua takana ja niistä 6 voittoa. Minkälaisessa kohdassa sä näet, että sun nyrkkeilyura tällä hetkellä on? Alkutaipale, mutta alkaa olla silleen, että mielenkiintoisia matseja on nyt lähellä. Toivottavasti vuoden päästä olisi jotain kivaa tulossa. 6 ottelua kun on takana, niin mitä sä oot oppinut tähän mennessä ottelemisesta nyrkkeilijänä? Mä oon oppinut ihan vaan nyrkkeilemään enemmän. Kun mä aloitin, niin mä oon vähän semmonen tappelija. Moukaroimaan vaan. Mä alan pikkuhiljaa oppia ajattelemaan. Sekä kehän sisällä että kehän ulkopuolella. Kadonnut taito aiemmin elämässä. Se on eri laji kuitenkin. Niin kyllä siinä piti vähän katsoa eri tavalla jokaista matchia. Mikä sä näet, että on sulle ainahan nyrkkeilijästä? Tietysti puhutaan, että nyrkkeilijä on niin hyvä kuin hänen viimeisin ottelunsa. Onko se niin, että sä näet, että viimeisin ottelu on ollut tähän mennessä paras vai miten? Ei. Toi viimeinen Vantaan, niin se oli 4-eräinen. Mä lähdin siihen hirveän kiireellä ja siinä en ajatellut. Joulukuussa mä ajattelin, että se oli hyvä ottelu, mutta Vantaalle en ajatellut. Se oli vaan semmoista kaasupohjassa vetämistä. Opin paljon. No minkälaiset sulla on yleisesti tavoitteet, jos sä nyt ajattelet
nyrkkeilyuraa. En tiedä, ootko edes tehnyt sen suurempia tavoitteita vai meetkö ottelu kerrallaan? Kyllä mä haluan aikanaan Euroopan unionin mestaruudesta, mutta se on ensimmäinen tavoite. Se olisi mielenkiintoinen. Tai joku intercontinental. Mitä nyt on samantasoisia titteleitä, niin semmoisen haluaisin päästä. Se on ensimmäinen. Sitten siitä katsoo eteenpäin. Turha niin sitä suurin tavoitetta tehdä. Niin, mutta selkeästi. Oot kuitenkin päämäärätietoinen, että tässä niinku jotain haetaan enemmänkin kuin vaan tosiaan sitä, että mennään nyt päivä kerrallaan ja vähän katsellaan, mihin tämä vie. Joo, kyllä. En mä pelkästään huvikseen tätä tehdä. Joku syy pitää olla myös siihen. No miten paljon sä muuten sitten oman treenaamisen ja ottelemisen ohella niin tykkäät seurata nyrkkeilymaailman tapahtumia? No lähin noit lemppareita joskus kato otteluita, mistä mä tiedän, että ne on kivoja, että ne on hyviä otteluita, missä lempparinyrkkeilijät ottelee. Niitäkin nyt viime aikoina aika vähän jaksanut katsoa. Instagram on hyvä, koska sieltä tulee, siihen feedissä tulee noita semmosia koosteita tosi usein. Ja niihin menee minuutti aikaa, lyhyt keskittymiskyky, niin se menee siihen. Nopea, helppo katsoa. Niin kuin tää Broner Vargas matsi, sit tuli saman tien. Heti pääsee katsoa ne highlightit. No ketä nää suosikkinyrkkeilijät on? No aktiivisista Golovkin ja mä tykkään Bud Crawfordissa. Terence Crawford ja Mikey Garcia. Lomachenko, nyt on hauska katsoa. Niin, Lomachenko. Sitä varmaan suurimman mielenkiinnon seuraa. No mitä mieltä sä oot tulevasta Linaresin ja Lomachenkon kohtaamisesta? Se on jo aika lähellä. Ja varmasti ainakin omasta mielestä nyt tähän mennessä tämän vuoden kiinnostavin matsi, kun tuolle Golovkin Canelo-matsille nyt kävi niin kuin kävi, niin minkälaisia ajatuksia Linaresin ja Lomachenkon kohtaaminen herättää? Mä oon liian vähän kattonut Linaresin matseja. Mut Lomachenko on kuitenkin tosi lähekin, se on sen ero. Kyllä mä sanon Lomachenkokin. Mut tosiaan en oo kattonut tarpeeksi Linaresin matseja. Hyvin voi viedä. En mä tiedä. Mut Lomachenko mä toivon ja kannustan. Aion kattoo sen matsin myös. Varmaan ihan suoraan. Ja lähtökohtaisesti ainakin voisin kuvitella, että molemmat on sellaisia nyrkkeilijöitä, että siitä kehkeytyy hyvä matsi. Joo. No tietysti kun näin sanoo, niin sitten tulee tylsä, mutta sitä nyt ei ikinä voi tietää. No entä sitten vähän tuohon Canelon tapaukseen, mitä ajatuksia herättää, kun oli meksikolaisessa pihvissä vissiin vähän jotain ylimääräisiä lisäaineita? Mutta eikö se nyt toisen kerran uudestaan heti perään siitä? Se oli ilmeisesti siis niinku, en tiedä oliko se näin, niin kuin, että A ja B-testi, että sama testi tietyllä tavalla, mutta okay. Niin kuin, että todettiin aika varmasti jo, että löytyi, mutta en sitten sitä, että mistä on tullut. Ei ole tekosyy, vaikka se olisi jostain meksikolaisesta pihvistä, niin ei ole tekosyy. Onhan se jotain. Sitten jos katsoo noita supplements, mitä nyt onkaan, lisäravinteet, niin niissäkin lukee erikseen sitten, jos ne on doping-testattu. Jos se on meksikolaisessa semmoinen yleinen tieto, ja ne käyttää sitä aina syynä, niin sitten ei syö sitä, tilaa lihat muualta. Joo, luulisi, että Canelon tasoisella nyrkkeilijällä olisi varaa jostain muualtakin sit pihvit tilat. Kyllä, ihan varmasti. No mites Oskari Metsillä muuten? Jääkö aikaa nyrkkeilyn jälkeen sitten mulle elämälle ja harrastuksille, vai viekö nyrkkeily koko ajan, mitä tulee harrastettua muuta juttuja? No ei mulla hirveästi muita harrastuksia ole nyt ollut muutenkin vähän väsyttänyt ja ollut noita vammoja, niin sitten niin tekemistä jäänyt aika vähälle. Että kavereiden kanssa yritän viettää aika sen vapaa-ajan, mitä on. No onko jotain muuta, mitä haluat lisätä tähän haastattelun loppuun, terveisiä tai jotain muuta vastaavaa? Ei muut kuin mielenkiintoisista matseista, kun puhuitte, niin Lomachenko Linares, joo, mutta Lucas Matisse ja Pacquiao, sitä mä odotan. Vaikka ne on vähän vanhempia miehiä, niin sitä mä odotan mielenkiintoista. Senkin tuun kattoo. Joo, ja siitäkin vissiin vielä Pacquion ja
Lomachenkon välistä matsia on vissiin yritetty ainakin nyt mediassa puhua, että sellainen olisi sitten tulossa. Tietysti se vaatisi sen, että Lomachenkokin Linaresi hoitaisi, mutta mielenkiinnolla odotettu. Ja Mayweather ottelee UFC:ssä. No sitä mä en toivo näkeväni ikinä. Kiitoksia tästä juttutuokiosta ja eiköhän me vielä tässä törmäillä Cornerman TV:n tiimoilta uudemman kerran. Joo, kiitos. Kiitos sulle.